Viime viikolla mä katselin Netflixiä kotona ihan rauhassa, kunnes mun WhatsAppiin pamahti viesti. Viesti tuli ulkomaisesta numerosta ja siinä kerrottiin, että henkilö olisi kiinnostunut myymistäni tavaroista. Tiesin heti, että tässä on huijausyritys kyseessä, joten päätin ottaa vähän härkää sarvista ja huijata huijaria oikein kansainvälisesti. Käydäänpä viestittelymme läpi. Hän aloittaa kertomalla kiinnostuksestaan, joka on sinällään vähän omituista, koska mulla ei ole mitään myynnissä. Mulla on vain yksi vanha ostoilmoitus. Ainoa vaihtoehto olikin, että suomen kieltä osaamaton huijari oli erehtynyt luulemaan ilmoitusta myynti-ilmoitukseksi ja otti yhteyttä ilmaisen iPhonein toivossa. Sitten hän haluakin kuvia tuotteesta. Kysäisen, eivätkö ne ilmoituksessa olevat tuotekuvat kelpaa? No, näytti, että se huijarimasta yhtäkkiä todella hyvältä. Jopa hänen tiedusteltuaan hintaa, roisi 600 euron pyyntikin vaikutti huijarille hyvältä. Kaupat oli siis sovittu. Ja kuten oletettua, puhelin pitäisi lähettää hänen veljelleen Afrikkaan. Tämä on hyvin vanha ja klassinen huijaus, missä huijari ensin ottaa yhteyttä, tarjoaa todella hyvän hinnan, suostuu maksamaan mitä ikinä pyydetään, ehkä joskus tarjoaa vähän päällekin. Sen jälkeen tuote pitäisi lähettää Afrikkaan yleensä ja maksunsa syystä vasta jälkeenpäin. Ensimmäisenä tulee mieleen, että kuka tähän menee, mutta osa näistä huijareista on hyvin vakuuttavia. He osaavat tehdä aidon näköisiä kuitteja ja viestejä, joissa vaaditaan tavaraa lähetettäväksi, sitä rahoja ei tulisi. Joskus jopa otetaan sanktioita, jos ei tavaraa lähetetä. Mutta tämä meidän huijari. Tämä on amatööritasoa, kuten tuutte huomaamaan. Liekö hänen eka huijausyritys tai jotain. Varoitteli häntä, että postitus Afrikkaan maksaisi aika lailla, mutta tästä minun ei pitäisi huolehtia. Hän kattaisi kyllä kulut. Kyselin, mitä maksaminen tulisi ja hän lupasi käyttää aitoa PayPalia, True PayPal. Hyvä, että hän korosti aitoutta, koska muuten hän olisi epäillyt häntä huijariksi. Kysyin tarkennusta, mihin päin Afrikkaan puhelin pitäisi lähettää ja yllätys Nigeriaan. Siellä aika paljon näitä huijariporokkoita liikkuu. Keksin päästäni postitukselle jonkun hinnan, mikä olikin yllättävän lähellä totuutta. Huijari lupaa maksaa 24 tunnin kuluessa tuotteen. Annan huijarille varasähköpostia, jota käytän todella harvoin. Tässä kohtaa jäin odottamaan maksua. Pian huijarilta tuleekin jo viestiä. Hän on nyt PayPal-yrityksessä ja tarvitsisi tietää nimi, kenelle maksu osoitetaan. No, tällä kertaa kielimuurista johtuen saa hieman vapautta keksiä sopivan nimen itselleni, joten nimeni on tänään Hanki oikeita töitä. Huijari kyselee, sopiiko maksu Amerikan dollareina ja kyllähän se mulle passaa. Ikäväksi me kuitenkaan PayPal ei oikein pelitä ja huijari sanoo, että siirtää maksun aamuun. Sen jälkeen huijari kuitenkin tiedustelee, onnistuisiko pankkisiirto ja kyllähän se minulle käy. Huijari tarvitsee tietenkin pankin nimen tehdäkseen vakuuttava feikkikuitin ja pankkina tänään meillä toimii Paskakylän pikkupankki. Lempipankkini. Paskakylän pikkupankki Bank. Huijari vielä varmistelee. Joutuisin tosin odottamaan vielä maksua huomiseen. Valitettavasti seuraavanakin päivänä palvelu pankissa on aivan surkeaa. Sitä seuraavana kysyn, että onko mitään arviota, koska hän saisi maksun suoritettua, että saataisiin kaupat etenemään. Hän vauvattelee minua ja kertoo, että ei ole. Kuitenkin 2 minuuttia myöhemmin hän on tehnyt maksun, mutta on heittänyt maksukuitin roskiin. Tässä kohtaa pitää pysähtyä ja ihmetellä, miten surkea tämä meidän huijari nyt oikein on. Näitä kuitteja on todella helppo tehdä ja väärentää. Ennenkin olen näiden kansainvälisten huijareiden kanssa leikitellyt aina ja jonkinmoisen kuitin sieltä saanut tehtyä, mutta tämä ei saa sitä aikaan 3 päivässä. Voi voi. Ja kaiken tämä häirittää pelastaa kertomalla heittäneensä kuitin roskiin. Tosi vakuuttavaa. Yrittääkö tämä ei edes tosissaan? Vai pitääkö se mua ihan idioottina? Olisin niin halunnut nähdä feikikuitin siitä, miten Hanki oikeita töitä olisi Pikkukylän paskapankkiin tullut rahaa. Mutta kun ei, niin ei. Ja sitten hänelle tulee ihan hirveä kiire saada puhelin. Hän antaa osoitteensa minulle, jonka tässä sensuroin, koska kyseessä on oikea ihminen, vaikka hän asuukin tuolla jossain Afrikassa. Hän tulee niinkin, että hän alkaa toistuvasti soittaa mulle WhatsAppissa, ja aina kun mä vastaan, hän ei puhu mitään. Hän sulkee heti luurin ja hän käyttää tätä WhatsAppin puhelina herätteenä. Viivyttelen häntä vielä jonkin aikaa, kun tutkailen lähetysmahdollisuuksia ja ostan sen. Tämä paketti Afrikkaan lähetettävä maksoi 33 €, eli en ihan hirveästi nyt vikaan sitä, mitä huijarille keksin päästäni aikaisemmin. 33 € kova hinta postituksesta, mutta tämä on sen arvoista vähän jekutella sinne päin. Mitähän tiedostelee montako tuntia sillä paketilla menee saapua Afrikkaan. Todella hätäinen äijä. Postin sivujen mukaan tässä prosessissa menee 7-10 päivää, eli ihan tunneista ei puhuta. Hän kyselee seurantakoodia, yhtäkkiä hän poikkeaa tarinastaan. Hän kertoo, että hän suorittaa maksun vasta silloin, kun hänen veljensä saa puhelimen. Kysyn, onko hän huijannut minua, mutta ei, hän maksaa sitten postikulut vasta myöhemmin. Luulen jo, että en saisi rahojani. Mutta nyt on tullut aika pakata puhelin meidän ystävällämme. Me emme tarkemmin koskaan sopineet, minkä puhelimen hänelle lähettäisin, vaikka iPhonea hän varmasti nyt odottaa sen ilmoituksen perusteella, mistä otti yhteyttä. Joten mehän lähetämme hänelle rikkinäisen Fidget Spinner puhelimen. Silloin kun näitä tilasin, näistä yksi oli rikki ja tämä on se yksi niistä hajonneista puhelimista.
Täällä ei ole edes akkua. Totta kai me halutaan pitää huijarin sukat pyöriin jalasta loppuun asti. Eli me emme todellakaan laiteta alkuperäisessä pakkauksessaan, vaan aidossa iPhone 8 Plusan pakkauksessa. Näin pysyy jännitys loppuun asti siellä, kun pakettia avataan. Ja todella hauska yksityiskohta. Se puhelin, mikä tämän paketin sisällä tuli ostettaessa, on oikeasti jo Afrikassa. Pieni storytime. Viime uusvuosi, baarijono, taskuvarkaus, puhelin katoo, tekijä ei saada kiinni. Sitten kuukausia myöhemmin Find My iPhone hälyttää. Puhelin laitettu päälle, nopeasti kirjaudun Applen sivuille kattoo missä, ja se on siellä Afrikassa. Vähintäänkin sopivaa, että tämäkin lähtee samalle mantereelle perässä. Ja että jännitys pysyisi loppuun asti ylhäällä, kun häntä kaunista pakettia avaa. Laitetaan vähän pehmustetta tänne tosin ensin. Ehkä hän haluaa lukea superpäivät ilmoitukset. Sen jälkeen kun on purannut paketin, joka laitetaan tätä pehmustetta. Nyt paketti ei lisää ja puhelin pysyy varmasti ehjänä matkan. Tai no, se on kyllä valmiiksi rikki, mutta silti. Ja että mielenkiinto pysyy yllä loppuun saakka, niin teipataan tämä oikein kunnolla kiinni, että avaamistakin tulee haastaveempaa. Pitäähän se nyt olla kunnolla teipattu, Herran Jumala. Sehän varastaa joku muuten matkalla. Irrotin tuon sarjanumeron muuten tuosta iPhone-laatikosta kuitenkin, että ei varmasti ole huijarilla mitään iloa. Ja vielä ehkä vähän lisää, että myös pitkittäissuunnassa paketti pysyy varmasti hyvänä koko matkalla. Noin. Mä olisin tyytyväinen, jos näin hyvin paikallistuotteen saisin postissa. Ja kun sinne asti lähdetään paketti, niin ei me tämmöstä... Tää tänne mahtuu, mutta tän on ylimääräistä tilaa, niin mitenköhän voitais vähän piristää meidän ystäväämme paremmin. Laittamalla mukaan suomalaisia herkkuja tietenkin, kuten Turkis Pepper Fatseri Sininen ja Kartanon perunalastu. Nämä varmasti maistuu rankan unboxaamisen jälkeen siellä. Noin. Paketti on täydellinen. Ja totta kai kirjoitamme pienen mukavan kirjeen vielä saatteeksi sinne hänen veljelleen. Eli siis hänen itselleen tavallaan, mutta mehän olemme tässä liikissä vielä mukana. Eli luulemme oikeasti lähettävämme tämän hänen veljelleen. Mikä paras, tämä kirjepaperi on leikattu kellolta tulleen kirjekuoren kannesta. Ei kun kirjoittamaan. Hei ystäväiseni. Sisaresi osti sinulle uuden puhelimen. En olisi koskaan uskonut, että saan sen myytyä ja lähettäisi sen Afrikkaan täältä isänmaastani. Toivottavasti pidät siitä. Mukana on myös ekstra herkkuja sinulle täältä Suomesta. Kartanon perunalastuja ja Fatserin sinistä Turkin pippurilla. Näihin kuviin, lintu, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Terveisin hanki oikeita töitä. Noin, nyt on mukava ja hieman koskettavakin kirje kirjoitettu hänelle. Ja sen laitetaan sen mukaan ja laitetaan vielä loput arjen säästöjä pehmisteeksi sinne pakettiin. Pysyy varmasti lähetyksessä hyvä. Onko se hyvä? On. Se on aivan täydellinen, enempää pehmusta ei kannata laittaa. Sitten vaan suljetaan paketti loppuun. Alun perin oli tarkoitus lisätä vielä maksalaatikkoa tänne pakettiin sisälle, mutta sitten luin netistä, että posti hävittää pilaantuvaa tuotteita sisältävät paketit, joten en viitsinyt ottaa riskiä, koska haluan tämän mennä perille asti. Matka sinne Afrikkaan on pitkä. Laitetaan tähän vielä reilu. Noin. Sitten tämä paketti onkin valmis lähetettäväksi. Eli tiedätte mikä pitää tuosta ääntä, mutta on ne perunalastot siellä. Sitten vielä lähetysfirman sivulta tulostamani osoitekirjoima päälle. Tähän pitää lisätä paketin sisältöön, että mobilefone. 1 kappale, nettopaino, en tiedä, se saa riittää. Ja noin, nyt on hyvin pakattu paketti, kestää kauankin rääkin. Osoitteet on selvästi näkyvillä, tämän pitäisi mennä perille saakka. Pienen tarkkaan harkittavana yksityiskohtana haluaisin tehdä vielä kiinnittävän huomiota osoitteeseen, mistä hanki oikeita töitä asuu. No niin, nyt on paketti viety postiin. Tän ollaan ihan rehellisiä, mä kuvaan tämän tässä nyt samalla putkeen, että ympäri näyttää kameraa uudestaan esille, kun mä tuun postista. Mutta paketti on kuitenkin matkalla, kun katsot tätä videota. Toivotaan, että saadaan jokunen reaktio vielä tätä huijarilta sitten, kun paketti on perillä. Nyt, jos koskaan, niin kannattaa ottaa mun Instagrammi haltuun, koska sinne mä tuun laittamaan ihan ensimmäisenä sen reaktion, mikä tästä seuraa. Toki mä tuun sen YouTubessakin kertomaan myöhemmin, mutta tuolta sen saa ekana.
Ja ota nyt ihmeessä mun YouTube-kanavakin jo tilaukseen. Ja kilisittele sitä kelloa niinku huomista ei olisi. Silloin tulee ilmoitukset uusista videoista aina ensimmäisenä. Jäämme siis odottelemaan tämän huijarin reaktiota. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon. Ensi viikon perjantaina tulee taas lisää, mutta mitä? Se on vielä mysteeri.